Moi ja tervetuloa uuteen videoon, uuteen vuoteen, uuteen vuosikymmeneen ja meidän uuteen työhuoneeseen, josta mä oon niin kuin Herra Jumala, mä oon innoissani. Mun ei tarvii enää työskennellä keittiön pöydän ääressä. Mä voin tulla tänne, istahtaa alas, nauttia työhuoneen antimista, olla aikaansaava niin kuin kyllä kelpaa aloittaa vuosi näin. Ja tähän liittyen mä haluan puhua tänään mun työstä ja siitä, miten mä oon löytänyt valokuvauksen ja miten musta on tullut ammattikuvaaja. Mulla on täällä jäälatte mun mukana, joten mä ajattelin, että pidetään tänään tämmönen jäälaten mittainen storytime-hetki. Jos kiinnostaa kuulla valokuvauksesta ja siitä, miten siitä voi rakentaa uran, niin jatko videon kattelua. Mun tie valokuvaajana ei todellakaan ole ollut se kaikista perinteisin, ainakin se mitä mä oon kuullut ihmisiltä, että monet valokuvaajat on löytynyt sen kameran jo ennen kuin on oppinut kävelemään ja kuvannut koko lapsuutensa ja pyörinyt sen kuvan ympäröimänä, niin mulla ei ole ikinä ollut näin. Mä löysin kameran tai kuvaamisen vastaan lukioiässä. Toki mulla ennen sitäkin oli jo puhelin, jolla mä saatoin ottaa yksittäisiä kuvia, mutta ei se ollut millään tavalla niin kuin valokuvaamista. Valokuvaamiseen mä päädyin vasta sen jälkeen, kun mä perustin blogin ja tajusin, että mä en tiedä blogiskenestä mitään ja aloin tutustua muiden blogeihin, että mitä ihmiset siellä kirjoittelee ja mitä mun pitäisi ottaa omaa blogiini. Ja sitä kautta tajusin tai huomasin sen, että ahaa, ihmiset jakaa niitten nettisivuilla ja blogeissa valokuvia. Eli kai munkin pitää nyt sit jakaa valokuvia. Ja sitä kautta mä aloin sit mun puhelimella kuvaamaan. Mä en todellakaan tiennyt, mitä mä kuvasin. Mä kuvasin luontoa, mä kuvasin mun ruoka-annokset, mä kuvasin itteeni itselaukasimella ja niin kun, siis kaikkea mahdollista. Ja se oli tosi hauskaa, mutta alkuun tääkin toiminta oli sitä, että mä valokuvasin sen takia, että mä sain materiaalia mun blogiin. Ja pikkuhiljaa se alkoi siitä sit kehittyä, ja alkuun kun bloggaaminen oli täällä ylempänä ja valokuvaaminen täällä, niin ne lähti muuttumaan. Ja mä huomasin, että siitä valokuvaamisesta tuli entistä tärkeämpi ja tärkeämpi osa sitä, mitä mä halusin tehdä, mistä mä nautin. Ja siinä on lyhykäisyydessään se, että miten mä niin kuin nappasin kiinni valokuvaamisesta. Meidän perheessä kukaan ei oikeastaan ikinä valokuvannut, eikä meillä ollut mitään järkkäreitä, saati edes kunnon pokkareita. Meillä on ollut yksi ainoa pokkari, jonka laatu oli jo silloin, mitä, 6-7 vuotta sitten huonompi kuin mun sen aikaisen puhelimeni, mikä sekään ei ollut mikään loistavaa, mutta se puhelin oli ainoa, millä mä saan otettua kuvia, ja näin ollen mä kuvasin tosi pitkään pelkästään puhelimella, ja mä oon siitä näin jälkikäteen urani suhteen tosi kiitollinen, koska mä oikeesti jouduin aloittaa sieltä tosi pohjalta, missä aita oli todella todella korkea. Mä joudun käyttää ihan hirveästi mielikuvitusta ja luovuutta siihen, että mä sain tuotettua mun pään sisältä ne ajatukset ja tehtyä ne kuviksi. Nykyään jos mä ajattelen tätä mun laitteista, mikä mulla on käytössä, niin ne sen ajan tekemiset hoituis tälleen. Mutta tolloin se ei ollut sama asia, se vaati ihan hirveästi. Ja koska se vaati ihan hirveästi, niin se myös antoi mulle ihan hirveästi. Mä opin käyttämään maalaisjärkeä, mielikuvitusta ja kaikkea tämmöistä tässä hommassa. Mutta ennen kaikkea mä opin huomaamaan sen, että mä olin valmis antamaan tälle hommalle, mikä kameraan liittyy, niin kaikkeni. Ja mä olin valmis antamaan sille niin paljon, että mä tiesin, että tää on se asia, jonka parissa mä haluan jatkossa työskennellä. Tai ainakin jonka mä haluan pitää nyt tosi tiiviisti osana mun elämää. Vuoden 2014 lopulla mä ostin itselleni elämäni ensimmäisen järkkärin, tai oikeastaan edes kameran, joka on muuten tää, millä mä tälläkin hetkellä tätä kuvaan, eli Canon 70D. Ja se on ihan älytöntä ajatella, että siitä on vasta vähän reilu 5 vuotta, kun tää tapahtuu. Kun ottaa huomioon sen, miten paljon tässä on sen jälkeen tapahtunut. Kelatka, mä kuvasin 1,5 vuotta sitten Lancomen mainoskuvat, ja niin kuin 5 vuotta sitten mä ostin elämäni ensimmäisen kameran. Se on jotenkin... Mutta mä olin niin ikionnellinen siitä, että mulla oli kamera, jolla työskennellä, ja mä aloin kuvaamaan. Mä kuvasin niin sikana. Mä kävin päivät koulua, tein läksyt, kuvasin, ja jatkoin sitä samaa. Mä alkuun kuvasin vesipisaroita, itteeni, metsässä puita, siis kaikkea mahdollista. Pikkuhiljaa mä aloin kuvaamaan mun siskoa, siitä pikkuhiljaa myös mun ystäviä, ja tätä kautta mä löysin henkilökuvauksen, potretit, ihmisten kanssa toimimisen, ja mä rakastuin siihen. Musta oli ihanaa kuvata ihmisiä. Siinä on joku semmonen, mistä mä edelleen nautin. Ja se johti siihen, että
mä aloin kuvaamaan mun tuttuja ja tutun tuttuja ja pyytämään ihmisiä mun kameran eteen ja näin ollen tekemään niin kuin portfoliota ilman, että mä edes ajattelin sen suuremmin tekeväni mitään portfoliota, mutta se alkoi rakentua siitä. Miten tästä sitten tuli mun työ, niin se on kysymys, jota on hyvä miettiä nimittäin. Kun mä aloitin valokuvaamisen, niin mä en todellakaan ajatellut, että tästä voisi tulla mulle työ. Mä en ajatellut, että se olisi millään tavalla mahdollista, koska mulle ammatit tai työt oli kokkia, ne oli sähkömiestä, putkimiestä, roskakuskia, mutta ei todellakaan mitään valokuvaajaa. Se tuntui liian hauskalta ja antoisalta ollakseen oikea työ. Ja mä tein sitä tosi pitkään harrastuksena, kunnes vuonna 2015, mulla oli siinä vaiheessa vuoden tää kamera, niin mun täti kysyi multa, että haluaisinko mä kuvata yhdelle kosmetologikoululle tämmösiä kuvia, jotka sit menee niiden nettisivuille, ja mä jotenkin myönnyin siihen, vaikka mua jännitti ihan helvetisti. Mä en tiennyt yhtään, mitä pitää tehdä, se koko päivä meni ihan päin persettä. Ei siitä sen enempää, mutta mä tein sen, ne kuvat päätyi nettisivuille, mä suoriuduin siitä hommasta. Se oli mun ensimmäinen työkeikka, mä en saanut siitä rahaa, mutta kaikki muu, miten se tapahtui, niin meni samalla tavalla kuin töissä. Ja siitä hetkestä mä huomasin, että tällä oikeasti voikin tehdä jotain. Mun ei tarvitse tehdä tätä harrastuksena, vaan tää voi mahdollisesti jatkuu johonkin muuhunkin. Tämä mun elämäni ensimmäisen valokuvauskeikan jälkeen aika meni sit eteenpäin ja keväällä 2016 mä hain muotsikkaan opiskelemaan valokuvausta ja pääsin sisään ja samaan aikaan alkoi aika isot pyörät pyörimään. Mä kuvasin silloin jo paljon somettajia ja sosiaalisen median ympärillä pyöriviä ihmisiä. Ne alkoi tietää kuka mä olin ja ennen kaikkea mitä mä tein. Ja sit mä aloin koulusta saada tosi paljon ammattitaitoa ja näkemystä mun tekemisiin. Ja siinä vaiheessa, kun nämä yhdistyy, eli oikeat ihmiset ja ammattitaito ja näkemys, niin mä voin itse sanoa, että se on aika hyvä kombo. Ja mun asiakaslista alkoi kasvaa, mä aloin askel askeleelta nousta valokuvaajana. Mä tein palkallisia keikkoja ja mä tein keikkoja, josta ei saanut rahaa, mutta niistä sai jotain muuta tärkeää tälleen luovan alan ihmisenä. Ja siellä lähdettiin nousemaan, kunnes nyt ollaan tässä pisteessä, missä mä nyt oon. Eli mä elätän itteni valokuvaamisella vain ja ainoastaan sillä. Viime vuosi oli mulle hyvä, tästä vuodesta on tullut vielä parempi. Luvuista ei ainakaan tässä videossa puhuta, mutta pärjään valokuvaajana näin. Ja musta tuntuu, että tää on ollut se niin kuin mun urapolku. Oikeat ihmiset ja ammattitaito on yhdistynyt vuonna 2016 ja siitä se on lähtenyt. Jalatte alkaa loppua ja meikäläisen tarina alkaa olla tässä. Tässä on käytännössä ollut meikäläisen viimeiset 5-6 vuotta, 7 vuotta valokuvauksen parissa. Se, mitä mä oon löytänyt sen, oman tyylini, kaupallisuuden, uran, kaiken tän, niin tässä se on niinku kiteytetysmuodossa. Ja musta oikeesti tuntuu, että kun mä oon kertonut tän ääneen ja itsekin pyöritellyt mielessä, niin tää kuulostaa siltä, että tässä on kaikki yhtä sattumusta. Mä oon löytänyt valokuvauksen blogin kautta, mä oon löytänyt oman tyylini sen kautta, että mä oon vaan kuvannut siellä täällä ja tuolla ihan random asioita ja pikkuhiljaa mun polku on vienyt muotiin, muotokuvaan, henkilökuvaan. Sitten on alkanut kiinnostaa mua ilman, että mä olis ajatellut sen enempää koko asiaa. Ja kaupallisuus on tullut sen myötä, että mun täti on ehdottanut mulle työkeikkaa ja mä oon sen jälkeen vasta tajunnut, että aha, että tämmösiä on edes olemassa. Käytännössä kaikki niin kun on lähtenyt sattumuksesta ja sen jälkeen kun mä oon tajunnut sen sattumuksen, niin mä oon lähtenyt viemään niitä eteenpäin ja panostamaan niihin ajallisesti ja työpanoksellisesti. Mikä on todella random, mutta se on vienyt mut tähän missä mä nyt oon, tänne meikäläisen ihanaan työhuoneeseen. Ja eikä siinä, jos tykkäsit videosta, heitä peukut pystyyn, laita alas kommenttia, tilaa kanava, nauti. Ja me nähdään sitten seuraavan videon parissa. Se olisi ihasti. Moi!